Show him a stoop. Kyllä. Eli jos kanta päätä. Osaakohan se ihmetellä, miten kalaa voi olla tuossa, miten se... Mutta karhu, kun tuohon nyt kiipeisi vähän päälle, niin se pettäisi kyllä. Ehkä se on vähän niin kuin lottokin, että se nyt ei... Puhuipa se niin nopeasti siihen nauhalle, ettei meidän nuorika ihminen oikein kaikkea ottaa siitä heti miten. Mitenköhän nuo vanhemmat sitten? Mistä sä on tullut?
vapaa kaikille, niin on pitänyt tuon hetken juttu. Ei ole.